Mun piti pohtia vähän sitä, että onko politiikka rikki. Tämä naissyytöslista tältä taustalta on se, että mä oon ollut sosiaalidemokraattisten naisten puheenjohtaja aika pitkään, ja sit mä oon nyt tällä hetkellä työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan puheenjohtaja. Mun täytyy sanoa, että kyllä meillä eduskunnassa, ainakin valiokunnassa, tämä tasa-arvopolitiikka on rikki. Meillä tulee aika paljon sellaisia esityksiä, joissa ei ole tehty minkäänlaista arviota siitä, että miten laki vaikuttaa joko miehiin tai naisiin. Ja kuitenkin me tiedetään, että monessa lainsäädännössä ne vaikutukset on erilaisia. Eli lakia pukataan niin kiireellisellä aikataululla, että ei enää ehditä edes arvioida näitä asioita. Ja musta se kertoo siitä, että joku tässä meidän hyvässä valmistelukulttuurissa on hajonnut ja kiire on syönyt sen osaamisen, mitä me voitaisiin käyttää täällä valmistelupuolella. Ja siinä mielessä, että jos puhutaan tasa-arvovaikutusten arvioinnista tai sukupuolivaikutusten arvioinnista, niin kyllä mä vähän luulen, että siinä naisten tehtävä on ehjätä tämä asia. Et meidän tehtävä on muistuttaa, että ne kuuluu ihan meidän lainsäädäntöön, ne lähtee meidän lainsäädännön ohjeista, että nämä arvioinnit pitää tehdä ja ne pitää näkyä siellä laissa. Ja sen jälkeen voidaan päättää niin kuin sitten halutaan, mutta pitää tietää, mitä päätöksistä seuraa. Ja sitten jos mä mietin tätä poliittista keskustelua, niin meillä on tapahtunut semmoinen kehitys julkisuudessa, että ensin ruvettiin, jos puhuu maahanmuutosta, niin rupesi tulemaan vihapostia. Sen jälkeen rupesi tulemaan vihapostia, jos puhuu tasa-arvosta ja varsinkin, jos puhuu naisten oikeudesta. Ja musta sekin kertoo siitä, että meidän politiikka on rikki. Et jos Eeva sanoi tässä, että pitää puhua niistäkin asioista, jotka tulee tänne epämukavuusalueelle, niin mun mielestä se kertoo siitä, että politiikka on rikki, että tasa-arvosta ei voida enää puhua ilman hirvittävää ryöppyä. Anteeksi, puhuin liian pitkään. Ei mitään. Mä Sofia Vikman, mä kokoomuksen toisen kauden kansanedustaja ja muun muassa kokoomuksen naisten liiton puheenjohtaja. Siitä, että onko politiikka rikki, en tiedä onko se rikki vai onko se vaan politiikkaa. Ja näen kyllä niin, että taloudellisesti vaikeina aikoina erityisesti korostuu se, että naisjärjestöjä tarvitaan ja naisten yhteistyötä tarvitaan. Koska nyt kun me katsotaan, niin me ollaan viime aikoina nähty se päivän politiikassa, että politiikan kärkipaikat helposti näyttää miehistyvän verrattuna siihen, miltä näytti vielä vähän aikaa sitten. Sama juttu naisille tärkeissä tavoitteissa. Ne ei mene tällaisena aikana, erityisesti tällaisena aikana, mitenkään itsestään eteenpäin. Vaan tämä on erinomainen paikka naisjärjestöille ja naisten yhteistyölle lunastaa myöskin tarpeellisuutensa ja oikeutuksensa aivan uudella tavalla, koska nyt jos koskaan sitä nimenomaan mun mielestä tarvitaan, ja tämä tekee sen erittäin tarpeelliseksi. En tiedä, onko se sitä, että politiikka on rikki vai ei, mutta näen, että kuitenkin naisjärjestöjen yhteistyötä joka tapauksessa tarvitaan. Meidän varmaan pitää mennä seuraavaan aiheeseen myöskin, ja sitten meille oli annettu semmoinen aihe, kun että poliitikot ovat olleet poliittiset päätökset vaikuttavat suoraan ihmisten arkeen. Sisältääkö esimerkiksi yhteiskuntasopimus erityisen tarkkoja paikkoja naisille? Niin kyllä, toki tietysti pitää muistaa se, että yhteiskuntasopimus on hyvin pitkälti nyt työmarkkinajärjestöjen keskenään sopima kokonaisuus lopulta. Ja jos jossakin yhteiskunnassa tarvittaisiin naiskiintiöitä, niin se on kyllä AY-liike, missä toivoisin naisia päättävissä pöydissä olevan huomattavasti nykyistä enemmän. Se varmaan näkyisi myös siinä, minkälaisia päätöksiä AY-pöydistä tulee ulos. Toki yhteiskuntasopimus sisältää myös väkisin naisvaltaisille aloille kipeitä paikkoja, vaikkapa se yksi sellainen on, jos julkisen sektorin lomarahoja leikataan tai monia tällaisia, mutta toisaalta on kuitenkin hyvä muistaa, että yhteiskuntasopimus kokonaisuutena on tarpeellinen sen takia, että yhä useammalla suomalaisella olisi mahdollisuus tehdä työtä ja mahdollisuus työpaikkaan. Se, mistä mä oon erityisen tyytyväinen liittyen tähän yhteiskuntasopimukseen, on se, että hallitus huolehti työmarkkinaosapuolten sijaan ja heidän puolestaan siitä, että vanhemmuuden kustannusten tasaaminen otettiin agendalle. Työmarkkinaosapuolet ei siihen jälleen kerran pystyneet,
yhteiskuntasopimuksen yhteydessä, niin hallitus on luvannut, että vanhemmuuden kustannuksia tasataan. Todennäköisesti se keino tulee olemaan tämä työnantajalle maksettava kertakorvaus. Mun mielestä se keino ei ole niin tärkeä kuin se päämäärä, eli että vanhemmuuden kustannuksia tasataan, koska se on ehkä merkittävin tämmöinen rakenteellinen ongelma, mikä ylläpitää mahdollisuuksien epätasa-arvoa työmarkkinoilla tällä hetkellä. Mä voisin jatkaa tästä kilpailukykysopimuksesta. Mä oon myös sitä mieltä, että se on parempi kuin ei mitään, koska se pakkolakipaketti, mikä hallituksen puolelta tuli, niin siinä oli vielä rajumpia toimenpiteitä ja niiden vaikutukset esimerkiksi naisten talouteen, ei pelkästään palkkoihin, vaan koko siihen palkanmuodostukseen oli kovempia. Mutta musta ei voi ajatella niin, että työmarkkinapöydässä ongelma on vaan se, että AY-liike on miehinen. Kyllä se Eteläranta ja tämä työnantajapuoli vasta miehinen onkin. Että taitaa olla sillä tavalla, että SAK-hallituksessa kiintiö täyttyy tällä hetkellä miesten ja naisten välillä. Ja olisiko se melkein niitä ainoita tämä AY-puoli, missä joku voi tietää paremmin täytyy muista. Täytyy sanoa mutta väärin, jos mä tarkoitin sanoa työmarkkinajärjestöt, joo, eli niissä pöydissä. Joo, mä luulen, että me ei olla tästä eri mieltä. Ollaan samaa mieltä, että sinne niitä naisia tarvitaan, mutta sä vahingossa sanoit vaan tänä AY-puolen, tai mä kuulin väärin. Mutta jos mietitään sitten näitä ratkaisuja, mitä nyt on tullut tavallaan säästöpuolellakin, niin kyllä musta oikeasti on hassua, että meillä tulee vaikkapa valiokuntaan ratkaisu, jos valiokuntaan ratkaisu, jossa mietitään säästöä, ja sitten kun mietitään, että miten vanhempainvapaa vaikuttaa lomakertymään, niin me päädytään ratkaisuun, jossa miehet saa tuplalomat samasta vanhempainvapaasta verrattuna naisiin. Ja tämä menee nykyeduskunnassa läpi. Näin. Kiitoksia politiikan. Se oli hallituksen esitys, ei työmarkkinapöydästä tullut. Kiitoksia politiikan rohkeille puhujille. Eikö se ole aplodita sanoa? Joo, miten se olisi, kun teillä on niitä töitä siellä eduskunnassa täysistunnossa, täytyykö teidän lähteä saman tien? Musta tämä näytti niin komealta, kun te olitte tässä. Kyllä mä ymmärrän aikataulut. Tehdään mieluummin niin, että pääsette lähtemään. Entäs meidän Sirkka-Liisa? No nyt me lähdetään sitten äkkiä puhumaan rahasta ilman sen kummempia johdantoja. Sanon vaan, että naiset joutuu usein tekemään enemmän töitä saadakseen saman arvostuksen töissä kuin miehet. Minkä takia joutuisi ne myös tekemään enemmän töitä, että ne saisi saman verran palkkaa? Lähtekääpä käyntiin. Kyllä joutuu ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että meillä on työmarkkinat erittäin sukupuolen mukaan segregoituneet ja meillä on selkeästi olemassa naisvaltaiset matalapalkka-alat ja sitten miesten alat, joissa valitettavasti sanotaan näin maksetaan enemmän palkkaa. Siihen on monta syytä. Ensimmäinen on se, että naisten euro on noin 20 senttiä juuri tästä syystä, että nämä työmarkkinat ovat segregoituneet. Plus sitten se, että me naiset ollaan kyllä vähän vaatimattomia, koska me pyydetään palkan korotusta vasta tutkimusten mukaan 4.-5. vuotena työhön tullessa, kun miehet pyytää jo toisena vuotena. Naiset, muistakaa olla vaativampia. Tämä on yksi syy, jonka me voidaan itse korjata. Sitten kolmas asia on se, että kaupan ala ja yleensä hoito- ja palvelualat ovat todella matalapalkka-aloja. Erityisen huolestunut minä olen kaupan alasta. Nyt me vapautettiin liikkeiden aukioloaika, eikä vieläkään kaupan myyjille saada täyttä työaikaa. Nyt naiset tehdään kapina sen takia, että meidän täytyy tukea näitä matalapalkka-alan naisia. Siellä palkataan uusia osa-aikaisia. Ne, jotka haluaa tehdä osa-aikatyötä, tehkööt, mutta siellä on erittäin monta tuhatta ihmistä, jotka haluaisi tehdä koko ajan työkään, ja sitä ei nyt kaupan alalla sallita. Mä kannustan teitä nyt, että ruvetaan tukemaan näitä siskoja siellä. Jatka sinä nyt tästä. Joo, mä tuli vähän paineita tästä. Joo, mun nimi on siis Ulla-Maija Räikankangas, mä oon Finanssialan keskusliitossa johtajana, ja tästä on hyvä aasinsilta tähän, kun tuossa äsken alussa oli tämä, että älkää häiritkö miehiä, että kaikkea muuta saa tehdä, mutta ei häiritä miehiä, niin mä voisin tästä työelämästä vetää, että näihin pörssiyhtiöiden hallituksiin, että miehet aina väittää, että kyllä he vois sinne naisiakin ottaa, mutta sitten kun siellä ei edelleenkään naisia kyllä näy, niin ehkä tämä älkää häiritkö miehiä pitää tässäkin suhteessa paikkansa. Mutta toisaalta on kyllä varmaan niin, että naiset arvostaa siinä työelämässä ehkä vähän muita asioita sit kuin miehet, että tällaista asiantuntijuutta ja naiset haluaa niinku kehittyä sillä puolella enemmän kuin johtajina. Ja sitten just mitä Sirkka-Liisa tuossa sanoi, niin nainen aina miettii, että onko musta tohon. Että kun siellä sanotaan, että halutaan maailman paras nainen, niin sanotaan, että kyllä toi Sirkka-Liisa on vähän mua parempi, niin mä en hae tätä paikkaa.
Et pitää niinku just rohkaistua, niin kuin vierustoveri sanoi, siihen, että kyllä meistä on ihan samaa, ja sitä palkkaa pitää oikeasti pyytää niin kuin enemmän, kun haetaan työpaikkoja. Että kun itse on ollut rekrytoimassa, niin melkein voi ne hakemukset heitellä eri pinoihin, että kuka on mies ja kuka nainen, joka sitä työpaikkaa hakee. Et sen kyllä huomaa. Palkkavaatimuksista jo. Kyllä. Joo, mutta sitten niin kuin tämä, että meillä oli myös tämä teema, että miksi erityisesti oma raha on naisille tärkeä. No totta kai se koko ihmisen itsenäisyys ja naisen itsenäisyys kulminoituu siihen omaan rahapussiin. Että sillä on toki monta kohdetta, niin kuin on ideoja, että kyllä naiset saa rahaa kulumaan, mutta sitten esimerkiksi kun tulee elämässä ongelmallisia kohtia, perhe-elämässä erityisesti, niin sä et voi tehdä päätöksiä, ellei sulla ole sitä omaa rahaa ja sitä, että sä hallitset sitä sun omaa rahapussias, että kyllä se tarkoittaa viime kädessä valtaa niin kuin omiin asioihin. Mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että kun sulla on palkka, niin sulla kertyy eläke. Nyt täytyy muistaa, että nekin kulkee käsi kädessä, ja sen takia on myöskin oma pussi tärkeä, koska sen kautta tulee se eläke sen työn kautta. Mutta sitten mulla on täällä, että millaisia valmiuksia naisilla on tehdä bisnestä, ja mikä on ero miehiin yrittäjinä. Mä palaan nyt, kun ollaan yleisen ja yhtäläisen äänioikeuden 110-vuotisjuhlavuodessa siihen, kun 1996 päätettiin eduskunnassa päätös yleisen ja yhtäläisen äänioikeuden 90-vuotisjuhlapäätöksenä, että naisyrittäjät saivat 20 miljoonan markan lainan. Naisyrittäjät palauttivat joka ainoan markan. Yhtään markkaa ei tullut tappiota, joka kertoo siitä, että naiset ovat todella velvollisuuden tuntoisia ja hoitavat yrityksiä hyvin. Sen lisäksi naiset johtavat yritystään sieltä keskeltä, eivät punaisten lyhtyjen takaa niin kuin miehet. Ja toisekseen naiset ovat hyvin siinä tietoisina johtamassa sitä yritystä niin, että he tietävät, mitä siellä työntekijäkentässäkin ajatellaan. Minä väitän, että miesjohtajat ei tästä välttämättä tiedä. Ja jos he tietävät, niin se tulee sitten jonkun kautta kerrottuna. Mutta naiset hakevat tietonsa sieltä keskeltä, niin kuin pitääkin tehdä. Eli naisyrittäjiä kannustan ja naisia yrittäjiksi. Meistä on siihen ihan varmasti. Joo, tämä on ihan totta. Ja yrittäjyys naisillakin kasvaa siitä substanssiosaamisesta. Ja se tulee erityisesti niin kuin sote-alalla esiin. Mutta tässäkin nyt sitten taas tämmöistä kannustusta, että aivan liian usein liiketoimintaosaaminen jää sitten sen substanssiosaamisen ja sen substanssiinnostuksen niin kuin alle, että sinne tarvitaan myös niin kuin osaamista ja sitten tätä raakuutta, että hinnoittelussa ei saa olla niin kuin hirveän ujo myöskään naisyrittäjä. Eikä liian kiltti. Juuri näin. No sitten Kati laittoi tällaisen kysymyksen, että miten naiset on niin kuin sijoittamassa verrattuna miehiin tai säästämässä, niin mä vähän selvitin, kun meillä tehdään näitä tutkimuksia FK:ssa aika paljon, niin voi sanoa, että naiset on vähän varovaisempia sijoittajia kuin miehet, että naiset säästää säästöjä sijoitustilille, miehet pörssiosakkeisiin ja sijoitusrahastoihin, ja naiset hakee sijoitukselta enemmän turvallisuutta ja riskittömyyttä ja ehkä vähemmän tuottoa. Mutta voidaan sanoa, että naiset on eettisempiä, ekologisempia ja vaivattomuutta hakevia. Ja sitten se on mun mielestä hyvä pointti, että miehet varautuu huonommin tulevaisuuden varalle kuin naiset. Että tämä on erittäin hyvä pointti noin niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Ja sitten Emilia Kullas ja Ninni Myllyoja on tehnyt tällaisen kirjan, jossa ne antaa rikastumisvinkkejä naisille, että on tosi tärkeää, että puhutaan myös siitä, että naisia ei oikeasti voi rohkaista tässä sijoitusasiassa niin kuin liikaa. Sitten täällä on kysymys, miten naiset ja miehet arvottavat ajankäyttöä, mitä eroja on maaseudun ja kaupungin välillä. Nythän sellainen ilmiö on onneksi nuoremmissa perheissä, että miehet ovat ottaneet entistä enemmän vastuuta siitä kotitöistäkin. Ja se näkyy sitten selkeästi, että naisille jää aikaa muuhun ja se on hyvä kehityssuunta. Siis munkin lapset jo heidän perheissään tämä jellaa, eli se on hyvä kehityssuunta. Sitten tämä naisten ja yleensä kokonaistyöaika naisilla on sen takia suurempi, että siellä edelleen on niitä perhevelvoitteita siellä kotona, sen lisäksi, että käydään töissä. Sitten täällä on tutkittu, että miten paljon kirjoja ja lehtien lukemiseen käytettiin 80-luvun lopulta lähtien aikaa. Se on valitettavasti vähentynyt, mutta sitten suurin muutos vapaa-ajan vietossa on tapahtunut tietokoneen käytön nopealla yleistymisellä. Sitten jos mä mietin ihan omakohtaisesti maaseudun ja kaupungin välisiä eroja, niin maaseudulla se on elämäntapa paljon enemmän kuin kaupungissa. Se maaseutuelämä on elämäntapa, väitän, ja viljelykin on pitkälti elämäntapa. Että se ei ole sillä tavalla,
Totta kai siinä on yrittämisen kovat lait, mutta se on enemmän elämäntapa, tapa toimia. Kiitoksia. Muistakaa naiset, että rinta rottingilla me ollaan hyviä. Kiitos teille. Tosi hyvin suoriuduttu tästä haastavasta tehtävästä. Jos me nyt päästään Sirkka-Liisa Anttila eteenpäin, niin sitten voi varmaan, jos sinäkin voit mennä istumaan, ei sun tarvii Orpona, tehdään tälle yksi pöytä pelistä pois. Tähän menee hän nätisti. Kiitos todella paljon. No niin. Tässä jo siirryttiinkin vähän eläkkeen alueelle. Mun mielini tekisi raahata teidän pöytään ja minähän raahaan sitä vähän tänne. Raahakaapas, niin vähän tänne. Tässä lukee politiikkaa, siinä lukee eläkkeet, että eikä ruveta vaihtaa lappua. Täällä, nyt on paremmin, olette molemmat siinä sopivasti. Joo, Sirkka-Liisa Anttila tuossa mainitsikin rahan suoran, kun palkan suoran seurauksen eläke ja niin edelleen. Ja meillä on tässä vielä kaksi eläkeasiantuntijaa. Ja nyt mä en käytä teidän aikaa, vaan mä esittelen teidän kallisarvosta munakelloaikaa, vaan esittelen teidät tässä lyhyesti. Tässä vieressä on Susan Kuivalainen. Hän on tutkija, sosiaalipoliitikko ja töissä nyt Eläketurvakeskuksen tutkimusosastolla, osastopäällikkönä. Ja eläketurvaa tutkinut myös muun sosiaaliturvan ja köyhyyden niin edelleen lisäksi. Sitten meillä on Katariina Murto, näitä kuuluisia johtajanaisia tuolta, naisjohtajanaisia, kummipäin se nyt oli. Mutta siis STTK:sta, edunvalvontajohtaja. Ja myöskin, no tunnet paljon sitä kenttää, mutta olet myös Eläketurvakeskuksen hallituksen jäsen, että jo sitäkin kautta eläkeasiat nyt on tullut tutuksi. Ja teilläkin on annettu kysymyslista ja nyt minä lähden, laitan kellon päälle ja pistäkäähän asiat järjestykseen. Hyvä. Kiitos Kati ja hyvää iltapäivää kaikille. Meidän ensimmäinen kysymys on kertoa teille hieman eläkeläisnaisten elosta. Ja mä hain uusimpia tilastotietoja maaliskuun lopulta, jotka ovat siis koskevat vuotta 2015. Naisten eläke, keskieläke vuonna 2015 oli 1434 euroa. Miesten keskieläke on 1829 euroa. Eli naisen eläke-euro on 78 senttiä. Me julkaisimme naisten päivänä tutkimuksen eläkeläisnaisten ja eläkeläismiesten toimeentuloeroista, ja siinä on paljon hyviä uutisia sukupuolten välisestä tasa-arvoistumisesta. Etenkin myönteistä kehitystä on tapahtunut työeläkkeiden kohdalla, että kun naisen työeläke 90-luvun puolivälissä oli vajaa puolet miehen työeläkkeestä, niin nyt se on 66%. Myös naisen kokonaiseläke on noussut nopeammin sieltä 90-luvun puolivälistä lähtien 40%, kun miehellä se on noussut 27%. Eli paljon myönteistä kehitystä on tapahtunut, mikä johtuu pitkälle naisten työllisyyden noususta ja työuran pidentämisestä. Mutta tästä hyvästä, voidaan olla tässä yhteydessä sanoa hyvässä kehityksestä huolimatta, naisten eläke on edelleen sen vajaan neljänneksen pienempi kuin miesten. Joo, oikein hyvää iltapäivää kaikille. Kuten tuli ilmi, niin myönteistä kehitystä naisten eläkkeessä on tapahtunut, mutta silti se käppi on aivan liian suuri. Ja minun ensimmäinen kysymykseni onkin, että miksi nämä palkkaerot edelleen näissä eläkkeissä on niin suuret ja miksi ne eivät kapene. Ja kyllähän tämä juontaa juurensa pitkälle historian työmarkkinarakenteissa. Eli segregaatioihin työelämässä, nais- ja miesvaltaisiin aloihin ja tietysti tähän sukupuolten väliseen palkkaeroon, mistä on ollut tässäkin paljon puhetta, mutta myöskin arvoihin ja asenteisiin. Eli meillähän on eläkejärjestelmä rakentuu tälle ansioon perustuvalle lakisääteiselle vakuutustoiminnalle, jolloin se kaikki, mitä työuran aikana nainen ansaitsee, niin se heijastuu suoraan eläkkeiden tasoon. Eli jos naisten työurat, se palkka-ansio on pienempi kuin miesten, niin se väistämättä johtaa siihen, että naisten eläke on pienempi kuin miesten. Ja onkin laskettu, että miksi sitä ei ole saatu kurottua umpeen, niin jos katsotaan esimerkiksi tämän hallitusohjelman, niin eihän siellä tasa-arvo näy juuri lainkaan. Et se mikä on myönteistä, niin samapalkkaohjelmaa päätettiin jatkaa, joka on yksi keino pienentää näitä sukupuolten välisiä palkkaeroja, mutta se työ on aivan käsittämättömän hidasta
jolla ne erot saataisiin umpeen kurottua tällä tavalla. Et on laskettu, että jos naisille maksettaisiin vuodessa prosentin verran enemmän palkan korotusta kuin miehille, niin tämä palkkaero olisi kurottu umpeen 22 vuoden jälkeen. Huom. Ja kun nyt katsotaan tämän taaksepäin näitä palkan korotuksia, niin voi olettaa tai pitää oikeastaan ihan utopistisena ajatuksena, että näillä tasa-arvo erillä saataisiin kurottua tätä umpeen. Mutta se on tietysti yksi väline, keino. Mutta sitten jos katsotaan myöskin tätä työuran eheyttä, niin naiset tekevät enemmän osa-aikatyötä, tekevät myös enemmän määräaikaisia työsuhteita. Ja tietysti jos suunta on aika huolestuttava, jos ajatellaan työelämän kehitystä, niin yhä enemmän tulee varmasti pirstaleisempia työsuhteita. Ja se saattaa kohdistua tässäkin enemmän sinne naisiin, jolloin voi olettaa, että sekin vaikeuttaa tätä palkkaerojen umpeen kuromista. Usein on kysytty, tai kysymyksenä tännekin on esitetty, että pitäisikö eläkejärjestelmän tasata tuloeroja. Eläkelainsäädäntö on sukupuolineutraalia. Samat säännöt koskevat sekä miehiä että naisia, mutta eläkkeiden tasoon vaikuttaa työuran pituus ja ansiot tämän työuran aikana, ja naisten työuran pituus on noin 2 vuotta lyhyempi kuin miesten keskimäärin, joka johtuu paljon näistä perhevapaista. Eläkejärjestelmässä kansaneläke ja leskeneläke on hyvin keskeisessä roolissa. Ilman näitä naisten keskimäinen eläke olisi 20% pienempi. Sekä kansaneläkkeen että leskeneläkkeen merkitys on miehille vähäisempi. Miesten eläke olisi noin 10% pienempi. Ja toki tulee muistaa, että myös palkattomilta jaksoilta, niin kutsuttuja palkattomilta jaksoilta, kertyy eläkeoikeutta, työeläkeoikeutta, muun muassa näiden perhevapaiden aikana. Että OECD julkaisi hyvin mielenkiintoisen raportin loppuvuodesta, jossa se keskeinen tulos oli, että yksi vuosi pois töistä tarkoittaa 1% alenemaa siinä eläkkeissä. Mutta jos meillä tai eri OECD-maissa ei olisi näitä järjestelmiä, että palkattomilta jaksoilta kertyy eläkettä, niin tämä alenema olisi kaksinkertainen, eli 2%. No sitten jos tarkastellaan sitä, että mitä työelämällä ja perhevapaille oikein pitäisi tehdä, jotta tätä sukupuolten välistä palkkaeroa saataisiin kurottua umpeen ja tasa-arvoa edistettyä, niin siihen löytyy kyllä lukuisia eri välineitä ja keinoja. Eli ensinnäkin on tämä palkkapolitiikka. Jatkossa tietysti voi olla hankalaa liittokierroksilla saada näitä tasa-arvoeriä sinne, mutta se on yksi väline ja toivottava väline. Sitten tietysti toivoisin, että tämä samapalkkaohjelma saisi konkreettisia tekoja aikaiseksi. Palkkakartoituksia pitäisi tehdä työpaikoilla enemmän, palkkoja saada läpinäkyvämmiksi. Naisia tulisi kannustaa työuralla eteenpäin. Sitten tietysti tämä perhevapaa kysymys on erittäin ratkaiseva tässä, jotta saadaan naisia työelämään, ehämpiä työuria. STTK on kannattanut pitkään 6+6+6 mallia, jossa isille kiintiöitettäisiin tietty osuus ja saataisiin näin naiset nopeammin takaisin työelämään. Toisaalta myöskin mahdollistettua, että naiset voisivat tehdä osa-aikatyötäkin enemmän niissä tilanteissa, joissa lapset ovat pieniä. No, naisvaltaisille ja miesvaltaisille aloille, niille on ehkä hankalampi niin kuin lyhyellä tähtäimellä tehdä mitään, mutta se lähtee ihan sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien kasvatus. Toisaalta sitten tämä määräaikaiset työsuhteet, pirstaleiset, se kohdistuu aika pitkälle sinne naisvaltaisille aloille. Ja tietysti toivoisi, että ei ainakaan lisättäisi näitä määräaikaisten työsuhteiden määrää kohtuuttomasti ja perusteettomasti. No, yksi on sitten myöskin tehtävien vaativuuden tarkastelu, palkkausjärjestelmien tarkastelu. Mä vasta aloin päästä vauhtiin. Älä muuta sano. Meillä jäi viimeinen kysymys kokonaan. Ei voi mitään. Tätä on elämä. Sano nyt ihmeessä, Katarina, se lause loppuu. Sä niin säikähdit tuosta kellon pärinästä. No niin.
palkkajärjestelmää pitäisi. Tehtävien vaatimus. Tehtäviä, joo. Niin. Mutta saanko ihan yhden kommentin siihen, että sano, pidentyviin sano. Työuriin. Joo. Niin. Panostaminen työhyvinvointiin, työssä jaksamiseen, se on ihan ehdottoman tärkeää. Me ei muuten saada pidennettyä niitä työuria. Kiitos. Kiitos. Olitte aivan loistavia, niin kuten kaikki tässä pöydässä, kuten näitte, meillä on kyllä ihan älyttömän olennainen tämä meidän seminaarin aihe, se euro. Ja se nakerretti euro. Että kyllä se sitten valitettavasti näkyy koko, jos katsoo elämänkaarellakin koko sen ajan jos se niin alkuaan on jo pienemmäksi määritelty se euro. Että paljon ollaan saatu tietoa, paljon ollaan saatu rohkaisua ja niin hyviä malleja niin edelleen. Et kiitos todella paljon keskustelijoille ja kiitos teille kaikille, jotka olette tuonne viestiseinälle laittaneet meidän nostojamme ja niin edelleen. Meillä on nyt aika sitten siirtyä tähän seminaarin loppuhuipennukseen.